Teuvo Tulio on suomalaisen elokuvan erikoisimpia hahmoja ja suurimpia arvoituksia. Hänen sukujuurensa ovat Latviassa. Tulio syntyi vuonna 1912 junassa, joka oli matkalla Riiasta Pietariin. Tulion isä oli turkkilaispuolalaista sukua. Äitinsä puolelta hänen suonissaan virtasi myös persialaista verta. Lapsuutensa Tulio, oikealta nimeltään Theodor Deroshinski Tugai, vietti isovanhempiensa maatilalla Latviassa. Kun Theodor oli 10-vuotias, muutti hän äitinsä kanssa Helsinkiin. 20-luvun puolivälissä tapasi Valentin Ivanovin, jonka suku oli lähtöisin Venäjältä. Myöhemmin hänet tunnettiin nimellä Valentin Vaala. Molemmat nuorukaiset olivat innokkaita elokuvien ystäviä. Ensimmäiset kuvauskokeilunsa he tekivät kesällä 1927. Seuraavien vuosien aikana he tekivät yhdessä 4 elokuvaa. Vaala ohjasi ja Tulio näytteli pääosia. Heidän ensimmäinen elokuvansa Mustat silmät valmistui vuonna 1929. Rudolf Valentinon innoittamana Tulio esitti tummaveristä hurmuria. Seuraava hanke, Mustalaishurmaaja, jatkoi edeltäjänsä teemoja. Tulio oli jälleen hurmuri, jonka suosiosta nuoret neidot kilpailivat. Mustalaishurmaaja oli joka suhteessa parannettu versio Mustista silmistä. Sen myötä Vaala alkoi saada mainetta osaavana ohjaajana. Tulio ja Vaalan kolmas yhteinen elokuva oli huhtikuussa 1931 ensi-iltaan tullut Laveeta tietä. Tuolloin suomalainen äänielokuva otti ensiaskeleitaan ja Laveaan tiehen lisättiin jälkikäteen musiikkia. Tulio näytteli mestariviulistia, joka murskasi naisten sydämiä sekä Suomessa että Pariisissa. Vaalan leikkaama Laveata tietä oli visuaalisesti tyylikäs teos, joka toi suomalaiseen elokuvaan uusia tuulia. Tämän panivat merkille myös Tulenkantajat ja Olavi Paavolainen. Myönteisestä huomiosta huolimatta Laveata tietä jäi vaille yleisöä. Vaalan ja Tulion viimeinen yhteinen elokuva oli vuonna 1933 ensi-iltaan tullut Sininen varjo. Se perustui Mika Valtarin julkaisemattomaan novelliin. Tulio näytteli kaksoisroolin konttoristina ja salaperäisenä murtovarkaana. Vaalan ja Tulion tiet erosivat, kun heidän työnsä rahoittanut Fennica-yhtiö lopetti laman vuoksi elokuvien tuottamisen. Valentin Vaala siirtyi Suomi-filmin palvelukseen, jossa hän loi pitkän ja ansiokkaan uran. Viimeisen kerran näyttelijänä Tulio esiintyi vuonna 1935 ruotsalais-tanskalaisessa historiallisessa draamassa Fredlös. Tulio oli valmis siirtymään kameran taakse ohjaajaksi. Hän alkoi tehdä elokuvia Abel Adamsin omistaman Adams-filmin suojissa. Tulion esikoisohjaus oli Johannes Linnakosken novelliin perustuva Taistelu Heikkilän talosta. Se oli maaseudulle sijoittuva kolmiodraama, jossa rakastuneet nuoret menettivät toisen naimakauppojen vuoksi. Vastaanotto oli suopea. Arvosteluissa kiitettiin erityisesti Erik Blomberin kuvausta ja Regina Linnanheimon pääosasuoritusta. Lippuluukulla suosio jäi kuitenkin vähäisemmäksi. Tulion toinen ohjaustyö, Nuorena nukkunut, sai ensi-iltansa joulupäivänä 1937. Se perustui kansalliskirjailijan ja Nobel-palkitun Frans-Emil Sillanpään romaaniin. Käsikirjoitus oli Tulion ja Yrjö Kivimiehen yhteistyötä. Pääosan näytteli jälleen Regina Linnanheimo. Monet muut näyttelijät olivat ensikertalaisia. Muun muassa Reginan nuorempi sisar Raakel, Kille Oksanen ja Otso Perä. Nuorena nukkunut oli traaginen kertomus talollista sukua olevasta Siljasta, joka oli orvoksi jäätyään joutunut piiaksi. Kohdattuaan ja menetettyään elämänsä rakkauden, Silja sairastui keuhkotautiin. Elokuvaa pidettiin onnistuneena sovituksena Sillanpään romaanista ja sen vaikeasta aiheesta. Arvosteluissa kiitettiin jälleen Linnanheimoa ja Blomberia. Menestys oli varsinkin maaseudulta vuoden keskitasoa parempi. Nuorena nukkunutta on pidetty suomalaisen elokuvan ominaistyypin heinälatoromantiikan aloittajana. Tulion kolmas elokuva Kiusaus
oli syrjäiseen saaristoon sijoittuva draama, jossa nuori pappi hairahtui rakastumaan toisen miehen vaimoon. Kiusausta pidettiin omana aikanaan kunnianhimoisena työnä, joka kuitenkin sortui tekotaiteellisuuteen. Huonojen arvostelujen myötä menestyskin jäi vuoden keskitason alapuolelle. Jälkipolvilta Kiusaus, Taistelu, Heikkilän, Talosta ja nuorena nukkunut ovat kokonaan kadonneet. Niiden viimeiset kopiot tuhoutuvat 50-luvulla Adams-filmin tulipalossa. Tulion ja Adams-filmin yhteistyö päättyi Abel Adamsin kuolemaan vuonna 1938. Tulio päätti ryhtyä itsenäiseksi tuottajaksi ja ohjaajaksi. Uudelle uralleen Tulio sai lentävän lähdön. Joulukuussa 1938 ensi-iltaan tullut laulu tulipunaisesta kukasta oli hänen todellinen läpimurtonsa. Johannes Linnankosken romaaniin perustuva käsikirjoitus oli Tulion ja hänen silloisen vakiokumppaninsa Yrjö Kivimiehen käsialaa. Elokuva on sanottu suomalaisen miehen odysseijaksi. Talollisesta Olavista tulee kiertelevä tukkilainen ja naissankari. Ennen pitkää hän joutuu vastuuseen teoistaan ja kokemaan itse mustasukkaisuuden kirot. Linnankosken romaanissa Tuliota kiehtoivat erityisesti koskenlasku ja rakkauskohtaukset. Näistä aineksista Tulio loi tavaramerkkinsä kiihkeän melodraaman. Pääparina olivat Kille Oksanen ja Regina Linnanheimon sisar Raakel. Tuolloin Suomen filmiteollisuuden leivissä näytellyt Regina ei ollut käytettävissä. Sivuosassa oli Mirjami Kuosmanen ensimmäisessä puheroolissaan. Elokuvan ensiesitys oli joulukuun alussa 1938. Sen menestys oli vuoden ensi-iltojen paras. Myöhemmin sen menestys jatkui myös Ruotsin markkinoilla. Keväällä 1939 Tulio oli sopinut ruotsalaisen tuottajan kanssa elokuvan ohjaamisesta. Valmiiksi sovittu projekti kuitenkin peruuntui. Saadakseen tuotantoon sijoittamansa rahat takaisin Tulio kyhäsi näyttelijä Eino Jurkan kanssa kokoon elokuvan, joka perustui suosittuihin sarjakuva- ja näytelmähahmoihin. Lopputuloksena oli Tulion uran ainoa komedia, riehakas ja meluisa farssi Victoria Clara. Seuraavaksi Tulio päätti filmata ruotsalaisen Henning Olssonin kansannäytelmän. Mies pääosaan Tulio sai vanhan kumppaninsa Kille Oksasen, naispääosan esittäjäksi löytyi lopulta edellisen vuoden Miss Eurooppa Sirkka Salonen. Hän esitti orpoa piikatyttöä, jonka kohtalona oli joutua ison talon raikulipojan vieteltäväksi. Tämä on aivan liikaa. Talvisodan vuoksi elokuvan ensi-ilta lykkääntyi vuoden 40 syksyyn. Tulion viimeiseksi maalaisdraamaksi jäänyt Unelma Karjamajalla sai hyvän vastaanoton. Sen menestys oli vuoden 40 kärkipäätä. Enpä juuri kenenkään. Jatkosota katkaisi Tulion elokuvauran moneksi vuodeksi. Ennen sotaa hän oli ehtinyt aloittaa uuden elokuvan kuvaukset. Puoliksi kuvattu naisen taistelu jäi kesken, kun pääosan esittäjä Kille Oksanen kaatui rintamalla lokakuussa 1941. Sodassa Tulio sai jälleen komennuksen TK-kuvaajaksi. Tottuneena kameran käyttäjänä hän kuvasi sodan tapahtumia usein etulinjojen tuntumassa. Sodasta palattuaan Tulio alkoi suunnitella uutta elokuvaa. Käsikirjoituksen hän tilasi Nisse Hirniltä, joka käytti tuolloin nimimerkkiä Filmimies. Elokuvan nimen ja lähtökohdan Tulio löysi Linnankosken romaanista ja siihen perustuneesta omasta ohjauksestaan laulu tulipunaisesta kukasta. Lokakuussa 1944 ensi-iltaan tullut Sellaisena kuin sinä minut halusit aloitti uuden vaiheen Tulion tuotannossa. Maalaismaisemien sijaan melodraaman näyttämönä oli Kaupunki kaikkine paheineen. Sellaisena kuin sinä minut halusit oli ensimmäinen elokuva, josta Tulio filmasi myös ruotsinkielisen version. Molempien versioiden pääosan näytteli Marie-Louise Fock. Rinnakkaisversion monissa muissa keskeisissä rooleissa Tulio käytti ruotsalaisia näyttelijöitä. Saaristolaistytön lankeemustarina oli Tulion kohutuimpia elokuvia. Sen menestys oli vuoden 1944 parhaimmistoa. Tulio sai myytyä sen myös Ruotsin, Tanskan ja Bulgarian markkinoille.
Vuonna 1945 tulio pääsi jatkamaan 7 vuoden tauon jälkeen yhteistyötä suosikkinäyttelijänsä Regina Linnanheimon kanssa. Tulion ja Linnanheimon yhteistyö kehittyi muutenkin tiiviiksi. Linnanheimo osallistui käsikirjoitusten työstämiseen, vaikka hänen panostaan ei useinkaan mainittu krediiteissä. Linnanheimo myös käänsi käsikirjoitukset ruotsiksi, lisäksi hän hoiti Tulion tuotantoyhtiön juoksevia asioita ja kirjeenvaihtoa. Tulio ja Linnanheimo alkoivat kuvata samaan aikaan 2 elokuvaa. Molemmista tehtiin myös ruotsinkieliset versiot. Filmimies eli Nisse Hirn oli jälleen tekemässä elokuvien käsikirjoituksia. Tammikuussa 1946 valmistui Rakkauden risti. Löyhästi Puškinin novelliin Postimestarin tytär perustuneella tarinalla oli myös yhtäläisyyksiä sellaisena kuin Sinä minut halusit -elokuvaan. Regina Linnanheimo esitti majakan vartijan tytärtä, joka vajosi prostituution lähdettyään petollisen miehen houkuttelemana kaupunkiin. Tytön isän roolin näytteli Oskar Tengström. Muissa osissa vaihtelivat suomalaiset ja ruotsalaiset näyttelijät versiosta riippuen. Levoton veri valmistui jo 2 kuukautta Rakkauden ristin jälkeen maaliskuussa 1946. Levoton veri kirjoitettiin nimenomaan Regina Linnanheimoa varten. Hysteerisen aviovaimon rooli antoi hänelle mahdollisuudet kaikkien taitojensa esittämiseen. Toteutuksessa Tulio ei jäänyt Linnanheimosta jälkeen. Hän toi esille kaiken elokuvallisen osaamisensa. Rakkauden risti ja Levoton veri menestyivät mainiosti. Linnanheimo sai roolisuorituksistaan vuoden naispääosa Jussi-palkinnon. Myös Tulio eli uransa arvostetuinta vaihetta. Tulion ura kääntyi kuitenkin laskuun jo seuraavan työn mukana. Vuonna 1947 ensi-iltaan tullut intohimon vallassa aloitti Tulion tuotannossa vaiheen, jossa hän alkoi yhä kasvavissa määrin kopioida omia töitään. Intohimon vallassa oli vapaasti sovitettu uusinta versio Tulion erikoisohjauksesta Taistelu Heikkilän talosta. Mukaan kokonaisuuteen Tulio leikkasi pätkiä muista elokuvista, muun muassa Koskenlaskujakson omasta laulu tulipunaisesta kukasta -ohjauksestaan. Regina Linnanheimo, Kullervo Kalskeen ja Erik Gustafssonin tähdittämä Intohimon vallassa sai kriitikoiden murskatuomion, vaikka Tulion visuaalisten taitojen todettiinkin olevan ennallaan. Kolmiodraaman menestys jäi alle vuoden keskitason. Vuonna 1949 valmistunut Hornan koski oli Fennofilmin ja muuten itsenäisenä tuottajana toimineen Tulion yhteisprojekti. Suomenkielisen version ohjaaja oli alkutekstien mukaan Roland av Hellström. Ruotsinkielisessä versiossa ainoa mainita ohjaajasta oli Tulioon viittava Tygai presenterar. Tulio kuitenkin oli molempien versioiden pääohjaaja. Av Hellström toimi lähinnä apulaisohjaajana. Tulio leikkasi molemmat versiot ja liitti taas mukaan samoja, aiemmin käytettyjä otoksia. Hornan koski oli Tuliolle tyypillinen intohimodraama, jossa veljekset kamppailivat samasta naisesta. Regina Linnanheimon vastanäyttelijöinä olivat William Markus ja filmidebyyttinsä tehnyt Åke Lindman. Hornankosken jälkeen Tulion työt saivat entistä vähemmän ymmärrystä niin kriitikoilta kuin yleisöltäkin. Siirtyminen 50-luvulle ei muuttanut tilannetta. Sen alussa Tuliolta jäi kesken Lapissa kuvattu elokuva. Vuonna 1952 valmistuneen Rikollisen naisen käsikirjoitus oli kokonaan Regina Linnanheimon työtä. Pääosassa hän uskaltautui uusille urille näytellessään elämänkolhimaa ja muistinsa menettänyttä naisvankia. Jälleen kerran Tulion visuaalisia taitoja kiitettiin, mutta kokonaisuutta moitittiin teenäiseksi ja epäaidoksi. Myös Linnanheimon dramaattinen näyttelemistyyli oli monille liikaa. Yleisökään ei sanottavammin innostunut elokuvasta. Maaliskuussa 1953 valmistunut elokuva Mustasukkaisuus oli ajamassa Tuliota yhä syvempään paitsioon. Tuli oli suunnitellut avaavansa jouluna 1952 oman elokuvateatterin Erottajan väestösuojan tiloissa. Mustasukkaisuuden piti olla uuden teatterin avajaisnäytös. Kun hanke kariutui, jäi Helsingin ensi-ilta kokonaan väliin.
Muuallakaan ei menestystä juuri tullut. Juonensa puolesta mustasukkaisuus oli muunnelma 40-luvun levottoman veren asetelmista. Tulion ja Linnanheimon viimeinen yhteinen elokuva valmistui verkkaiseen tahtiin 50-luvun puolivälissä. Ensi-iltaisen naisen alkoholismia kuvannut Olet mennyt minun vereeni sai syyskuussa 56. Käsikirjoitusta tehdessään Linnanheimo tiesi kirjoittavansa pääosaa itselleen. Roolia näytellessään hän ei ujostellut vanhenevaa alkoholistinaisen esittämistä. Tulio onnistui hankkimaan elokuvalle verovapauden vetoamalla tukeen, jota hän oli saanut Alkolta tuottaessaan alkoholismin vastaista elokuvaa. Vaikka pääosasuoritus oli Linnanheimon uran parhaita, Olet mennyt minun vereeni sai täydellisen murskatuomion. Tuliota pidettiin vanhanaikaisena ja itseään toistavana liioittelijana. Käytännössä Tulion ura oli päättynyt vain 44-vuotiaana. 60-luvulla Tulio vietti hiljaiseloa. Hänen suunnitelmiinsa kuului muun muassa Minna Kantin Työmiehen vaimon filmaaminen ja uusinta versio elokuvasta Laulu tulipunaisesta kukasta. Mannekiini kuningatar Tabes Liorin itsensä tähdittämän elämäkertaelokuvan Se alkoi omenasta kuvaukset keskeytyivät kohun saattelemana. Tulio ei hyväksynyt sitä omaksi työkseen reilun puolen tunnin mittaisena torsona. Tulion viimeisen elokuvan Sensuelan tuotanto eteni hitaasti rahoitusvaikeuksien vuoksi. Pääosa kuvattiin vuosien 67 ja 68 aikana, mutta täydennyskuvauksia tehtiin 70-luvullakin. Tulion tarkoituksena oli ohjata Rakkauden ristin uusi versio värielokuvana. Sensuela joutui sensuurin hampaisiin vuonna 72. Siitä tuli ensimmäinen suomalainen alle 18-vuotiaalta kielletty elokuva, jolle määrättiin 30% rangaistusvero. Muutaman minuutin lyhennyksillä Tulio sai veron putoamaan 10%. Lopputulos oli lähes täydellinen katastrofi. Sensuelaa esitettiin ainoastaan Kemissä, Kuopiossa ja Pieksämäellä vuosien 73 ja 75 välillä. Katsojia se keräisi 650. Tämän lopullisen takaiskun jälkeen Teuvo Tulio muuttui erakoksi, joka varjeli tiukasti yksityisyyttään. Tulion elämän loppuvaiheessa hänen arvonsa omaperäisenä elokuvan tekijänä alkoi palautua. 80-luvulla hän alkoi nousta kulttimaineeseen. Vaikka uusi sukupolvi löysikin jälleen hänen ainutkertaiset elokuvansa, ei Tulio muuttanut päätöstään. Hiljaisuuteen vetäytynyt vanhus ei enää suostunut nousemaan varjoista esille.